Tervetuloa tänne aurinkoiseen Laajasaloon. Tästä lähtee Kaupunki TV suora lähetys. Huomenta myös minun puolestani. Tänään meillä on kunnia saada vieraaksemme urheilun ja yrityskentän moniosaaja Juhani Tamminen. Toimittajakollegamme Joonas Valavuori kävi myös Hietaniemen rannalla katsomassa, mitä kesä tarjoaa meille sporttaille. Samalla selvisi myös, kuinka hyvin me toimittajat pärjäsimme koriskentällä ammattipelaajia vastaan. Tosiaan emme ole kahdestaan täällä studiossa. Meillä on kunnia viettää seuraat parikymmentä minuuttia jääkiekkovaikuttaja hienon miehen kanssa. Tervetuloa studioon suoraan Suomen Turusta, Juhani Tamminen. Joo, kiitoksia. Suomen kesä on ollut poikkeuksellisen kaunis näin aikaisin vuodesta. Miten Juhani alkukesäsi on sujunut? Se on mennyt ihan loistavasti. Mä olin tuo Tanskan kisoissa eri eurooppalaisten kanavien kommentaattorin. Siellä meni perinteisesti 3 viikkoa, ja sitten kun sieltä palasin, niin mulla on tuommoinen oma koulutusyritys. Ja koulutusyrittäjänä voi sanoa ihan joka päivä Jaguarin käyntiin ja kohti koulutuspaikkaa ja illalla takaisin. Tämä päivä, kiitos teidän, teki poikkeus. Tultiin tänne Stadiin ja Laajasaloon ja tuntuu olevan häkki täynnä täälläkin. Meillä on täällä Laajasalossa upeat maisemat. Meri on lähellä tässä. Sinä asut Turussa niin ikään meren äärellä. Mitä meren läheisyys merkitsee sinulle? Se on tosi tärkeää. Mä olen todellakin Turun omia poikia ja siellä jokainen sivistynyt turkulainen hankkii sitten joko talon merenrannalta tai kesäpaikan merenrannalta ja mä oon tehnyt ne molemmat. Eli asun Hirvensalon saarelta, jossa tänäänkin ponkasin tänne ja sitten meidän kesäpaikka on siellä 2 kerran saarella, joka nyt ei ole hirveän matkan päässä, mutta kuitenkin vähän niin sanotusti jo ulkona. Ja myöskin meidän lapsuuden kesäpaikka, edesmenneen isän ja äidin kesäpaikka oli saaressa. Kyllä se Turun saaristo on jättänyt jälkensä ja niin kuin varmaan ihmiset tietää, on täysin uniikkia kaikilla mittareilla. Turku on tunnettu myös hienona kesäkaupunkina. Millaista tunnelmaa Turku tarjoaa näin tähän aikaan vuodesta? No, Turku oikeastaan rupeaa niin kuin, aika pitkälti vähän kuin Helsinkikin, niin rupeaa hengittämään siis kesällä. Ja Turku tietystikin kiitos ihan uniikin saariston ja kaksikielisyyden ja myöskin kansainvälisyyden, niin siis Turkuhan niin kuin todella puhkeaa kukkaan, että menet sitten vaikka Turun torille tai menet hotelli Hamburger Börssin puistoon kahville, puhumattakaan sitten Aurajoen rantaan, joka on nyt jo pikkuhiljaa on sinnekin sitten tullut valtavaa ravintola- ja kahvilatoimintaa. Kiitos Senu Koskisen ja kumppanien. Voi sanoa, että se on kyllä niin kuin kansainvälinen huippukesäkaupunki. Aiot tänään tosiaan, niin kuin mainitsit, Helsinkiin meidän haastattelujen varten. Vierailet muutenkin paljon eri tilaisuuksissa ja haastattelussa. Kuinka paljon sulla kertyy kilometriä näin kalenterivuoden aikana? Aika jämpti 100 000. Mulla on 3 tärkeää työvälinettä, auto, läppäri ja puhelin. Ja siinä sitten mulla on semmoinen 150 koulutuskekkaa. Siihen tulee sitten tämmöiset teidän tyyppiset haastattelut ehkä vielä bonuksena. Ja Suomi on vaan sillä lailla rakennettu, että ainakin mulla, koska mulla on aina kirjoja, rekvisiittaa koulutustilaisuuksissa. Sitten mulla on useimmiten myöskin omat videotykit, jos on joku seurojen talolla. Niin ei ne veljet, ne on sen verran unisia, että niillä ei ole kunnon vehkeitä, niin mä luen omat tykit sinne ja näin ollen, niin siinä se menee. Mutta siis 100 000 kilsaa ajan, koska Suomi on rakennettu niin, että ei täällä oikeastaan, jos meinaat niin kuin koulutusyrittäjänä menestyä, niin ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Jos menet junalla, niin täytyy ottaa taksi sinne pelipaikalle, menet lentokoneella, nykyiset yhteydet on terveisiä, sanonko mistä, ja näin ollen, niin Oulu, joka on mulle tuttu paikka, niin sinnekin mä mieluummin ajan 60 kilsaa sen sijaan, että mä ajaisin Helsinkiin ja hyppäisin koneeseen ja odottelisin kentillä. Et samassa ajassa mä oon ajanut jo Turusta Ouluun. Olet kova urheilumies ja kesällä ympäri Suomea liikuntamahdollisuudet ovat todella monipuoliset. Mitä lajeja kuuluu, Tami, sun harrastuksiin kesällä? No, ykköslaji on tietysti golf, koska mä oon pelannut golfia vuodesta 72. 72, jolloin olin silloin IFK ykköskentässä ja silloinen Tallinn Golf Pro, nyt jo edesmennyt legendainen Sigge Nyström, sitten tuli meille IFK silloiselle tähtipelalle Rantosilla Riihirannalle edesmennellä Haagwanilla ja minulle kertomaan tästä pelistä. Ja me käytiin sitten siellä Tallinn Rangella, jossa siihen aikaan lensi turve enemmän kuin pallo. Nyt on päinvastoin. Ja mä pelaan, jos on hyvä kesä, niin semmoinen 100 kierrosta vuodessa ja tasoitus alkaa olla siellä jossain 4 pinnassa. Laji on vaihtunut, se on loistavaa liikuntaa ja mä tykkään kuin hullupuurosta. Ja parasta on se, että mun vaimo pelaa myöskin, niin se tarkoittaa sitä, että niin sanottu yhteinenkin aika löytyy golfin parista.
Turun saaristo on tosiaan siellä länsirannikolla sitä Suomen kauneita. Me käytiin täällä etelärannikolla sitten tutustumassa Hietaniemen rantaa ja mitä kesä siellä tarjoaa meille sporttaajille tosiaan. Ja Joonas Valavuori oli saanut meille sinne eläimellisen kovaa pelikaveria käydä katsomassa, mitä siellä tapahtui. Suomen kesän kauneimmillaan ja aurinko hellii täällä Hietsun rannassa. Jos makaminen alkaa kyllästyttämään, niin täällä on sporttaajillekin tekemistä. Tätä upeampaa maisemaa koripallon pelaamiselle Helsingistä saa etsiä. Tänne voi kuka tahansa tulla pelaamaan ja yksi suosituimmista pelimuodoista on juuri olympialaiksikin valittu 3-3. Pelimuoto on nopea tempoinen ja katukoriksesta tuttujen kikkojen vuoksi myös todella yleisöystävällinen. Lähdetään kokeilemaan, miten meidän toimittajajengillä pysyy pallo hallussa. Löytyyköhän täältä vastustajaa? Toimittajajoukkueen peliesitys Susi-jengiä vastaan oli vähintäänkin keskinkertainen. Menestystä ei tänään tullut, mutta toivottavasti sitä tulee Suomen maajoukkueelta tulevissa MM-karsintapeleissä, kun vastassa on Tsekki vieraissa 29. kesäkuuta ja Islanti saapuu Helsinkiin 2. heinäkuuta. Ottelut voi seurata suorana Ylen kanavilta. Eli Susi-jengi pelaa siis tosiaan 29. kesäkuuta Tsekkiä vastaan vieraissa ja 2. heinäkuuta Islanti tulee Helsinkiin MM-karsintaotteluun. Hartolainen on loppuun myyty molempiin otteluihin. Ja Juhani, olet entinen valmentaja, nykyinenkin liideri. Miten valmistaudut tällaisiin koviin koitoksiin, mitä Susi-jengilläkin nyt on edessä? No joo, mä oon kiistatta 4 eri maajoukkuetta koutsanut ja koutsanut olympialaisissa ja MM-kisoissa ja näin poispäin, niin se on prosessi, jonka tietysti tärkeimmät palikat on ensin, nyt sun pitää valita oikea joukkue. Ja sitten toinen pala sitä prosessia on, että se pitää valmistaa siihen. Sitten niin kuin me nyt on nähty koriksessa, kun oli nämä case Barcelona, Koponen ja kumppanit, niin kun on maajoukkueet kysymyksessä, niin ne on seurojen palkkalistolla, seurat määrittelee, maksaa palkan. Niin se tarkoittaa sitä, että nämmöiset puolikonfliktit on aina päällä ja näin ollen sitten maajoukkueen päävalmentajan täytyy miettiä tosi tarkkaan, että kuinka se sen sitten saatavissa olevan ajan käytät. Ja yleensä, ainakin noissa joukkueissa, kun mä oon vienyt olympiakisoihin ja EM-kisoihin, niin kysymys on semmoista 7-10 päivää, jos ihan putkeen menee. Että mitä sä niiden päivien aikana teet ja kun tää on joukkuepeli, niin totta kai silloin ensisijaisesti joukkuehan valmistetaan 4 tavalla. Fyysisesti, teknisesti, taktisesti ja psykologisesti. Niin mitä sä lyhyellä aikavälillä pystyt tekemään, niin että sä fysiikan kanssa pystyt tekemään juuri muuta kuin katsoa, että ei ainakaan tule niin kuin mitään turhaa ähkyä. Teknisesti ei juuri mitään. Että se valmistautuminen on taktinen, kuinka me pelataan. Ja sitten ennen kaikkea, mikä fiilis me tähän jengiin saadaan, eli se psykologinen puoli, se kuuluisa team spirit, henki, whatever, niin näihin se sitten keskittyy silloin, kun siellä on ammattiveljet poikossa, niin kuin koriksessa nyt on veli Deadman ollut tossa ja jokainen näkee, minkälaista jälkeen on saatu aikaiseksi. Kyllä. Ja sinut on tunnettu myös hyvin temperamenttisena valmentajana. Mitä siellä kulisseissa, kuinka sinä valmistat siihen fiilikseen, että saadaan se hyvä fiilis päälle jengissä? No, tullaan just tähän, niin kuin mä sanoin, että siinä on 4 puolta, eli fyysinen, tekninen, taktinen ja sitten mentaalinen. Niin kyllähän sen coachin niin yksi tärkeimmistä tehtävistä on sen spiritin luominen, totta kai sun niiden johtavien pelaajien kanssa. Et mullakin on aina ollut 3 kapteenia, siinä on ollut sitten kuka tahansa, on ollut sitten se kuuluisa C, sitten sillä on 2 assistenttia
jotka on se sun pidennetty käsi siellä pukuhuoneessa, mutta kyllähän me nyt täytyy lähteä siitä, että siinä joukkueessa on henki, siinä on spirit, siinä on semmoinen, niin kuin sanotaan, mieletön ylpeys, ja kyllähän viime kädessä sitten se sanoma, myöskin se energia, kaikki tämä usko siihen juttuun, se lähtee siitä valmentajasta. Et mä en ole ikinä tämmöiseen, niin kuin sanotaan, jääauton kuljettajan mentaliteettiin uskonut, koska siis tunne on äärimmäisen iso osa menestystä, on business mikä tahansa. Et minun on vaikea nähdä, että Ike Kanerva nousisi tuolla eduskunnassa pönttöön niin, että siinä ei olisi tunnetta. Iken suosio perustuu siihen, että hänellä on myöskin sitten, niin kuin sanotaan, verbaliikka, emotiot, kaikki tämmöiset. Ja urheilija on ihan samanlainen artisti. Että en mä nyt usko, että Petteri Koponen lähtee puukopista sillä, että voi vittu, on taas joku peli. Vaan siellä aamulla, kun sä heräät, what a great day to play basketball. Niin tämän spiritin luominen, siis musta on niin kuin yksi niitä coachin tärkeimmistä tehtävistä ja pisteen loppu. Kyllä, ja sinulla itsellä valmennusuranne edeltävänä ollut todella komea pelaajaura. Miten se valmistautuminen sitten eroaa valmentajana tai sitten kun itse olet ollut pelaajana? No se on hyvin yksinkertainen. Eli pelaajan rooli on helppo. Sun ei tarvitse huolehtia kuin itsestäsi. Kato, että sä oot tikissä silloin, kun niin sanotusti pallo heitetään tai kiekko pudotetaan keskeen. Se on helppo. Valmistat itse siihen fyysisesti, teknisesti, taktisesti ja psykologisesti. Koutsi on ihan eri juttu, koska sä vastaat mistä? Sä vastaat kokonaisuudesta. Ja sen takia mulla on mieletön kunnioitus kaikkia niitä valmentajia, jotka nyt Henkka Detman ja kumppanit vie joukkueensa tonne sitten niin kuin maailman huipulle tappelemaan maailman kovimpia vastaan lajissa, joka nyt on niin kuin korissa on kiistatta niin kuin globaali laji. Taitaa 200 kansakuntaa pelaa baskettia jossain päin maailmaa, niin se on kova ruutu. Ja myöskin sitten sitä aika pitkään tehneenä, niin se on äärimmäisen palkitseva ja mielenkiintoinen. Kyllä, tuossa äskeisessä insertissä me toimittajat oltiin siellä vastuussa itsestämme ja olihan siinä vähän isät vastaan pojat vai miten, Krisu? Joo, aika pahastia meitä vietiin tuossa ottelussa ja vastustajat oli juuri niin tasokkaita kuin ehkä oli, uskalsimme odottaa. Ja sulla varmasti, Tami, niin on käynyt tilanteita urallasi, missä olet ollut altavastaajoukkueen pelaajana tai valmentajana. Mitä valmistautumisessa on otettava huomioon, kun on vastassa ennalta kovatasoisempi joukkue? Joo, se on itse asiassa aika helppo. Koska niin kuin me kaikki tiedetään, kyllä tämä pelihomma on ammatti. Aina kun lähdetään peliin, sä olet joko ennakkosuosikkeeksi, tai sitten sä olet altavastaaja. Tai sitten se on niin sanotusti game is even. Ja kyllähän se nyt niin kun, musta on aika paljon helpompaa lähteä sinne altavastaina, koska jo pelkästään se asetelma, että otetaan nyt vaikka meidän sukupolvi jääkiekossa, että olet sä ollut terävänä ryssää vastaan, niin tuli hämäläisluvut. Eli sä olit automaattisesti virittäytynyt siihen, että sä tiesit, kun sieltä tuli Harlamov, Petrov ja kumppanit, niin siinä sitten Ketola ja Esa Peltonen allekirjoittanut Rantosilla Riihiranta, niin ei meidän tarvinnut niin jumalattoman paljon aamupalalla keskustella, että hei pois, kamaan tänään, koska se tilanne toi meidän, niin kuin sanotaan, kaiken energian pintaa. Sitten se paljon vaikeampi tilanne, sä oot ennakkosuosikkina, että kuvittelet, että meidänkin aikana Saksa tai joku tänne tyyppinen, no joo, kyllä, tämä tästä hoituu. Mun lempitermi on 95-50. 95% keskittyminen on 50% suoritus. Ja tämä pallolumaailma on täynnä näitä ilmiöitä. Katsotaan sitten missä päin tahansa. Et 1-2 Manchester United häviää jollekin E-luokan jengille. Minkä takia? Koska siellä sitten veljet lähtee niin sanotusti ruunin johdolla ihmettelemään elämän kovuutta ja sitten ruvetaan heittämään vehkeitä sen pelin jälkeen. Se tekee pelistä ja tästä valmistautumisesta mielenkiintoista. Nykyään olet johtajana myös yritysmaailman puolella. Miten urheilujohtaminen eroaa yrityksen johtamisesta? Ei musta millään lailla. Ei millään lailla, koska kyllä joka puolella kysymys on siitä, että vielä kerran, niin kuin mä sanoin, se lähtökohta on ihan sama. Yritykset palkkaa työntekijät ihan niin kuin me coachit palkataan pelaajat. Ja sen jälkeen sä roolitat sen. Sitten kun sä palkkaat sen pelaajan, niin sun täytyy olla selville siitä, että jos otetaan nyt koriksessakin kyseen takamiehen, täytyy niin kuin nähdä peliä, se täytyy olla herkät korvat, se täytyy olla herkät aistit. Ja taas sitten, jos sä kiekossa tarvitset jonkun veljen, joka menee maalille, niin siitä on etua, kun äijä on 2-metrinen ja 120 kiloa ja silti niin kuin pystyy siellä niin sanotusti paineen alla toimimaan. Eli pelissä on erilaiset roolit, sinne pitää hommata erilaiset veljet ja saada se sitten se kokonaisuus toimittaa.
Sinulla on varmasti monta rautaa tulessa tälläkin hetkellä. Minkälaisia keikkoja sinulla on tiedossa tulevaisuudessa? No, mulla on koulutusyritys Euratomo Oy. Se tarkoittaa sitä, että mä pidän vuodessa tommonen 120-150 koulutuskeikkaa sen takia tämänkin teidän hienon haastattelun jälkeen sitten ponkasin tuonne toiselle puolelle Helsinkiin ja siellä veikkasin 2 tunnin setin jälkeen lentää lippikset ilmaan ja näin ollen, niin sitä se tarkoittaa. Mulla on yhden miehen yritys Euratomo Oy vaihtaa 1 miljoonaa vuodessa ja sen tausta on se, että mä pidän 120-150 koulutuskeikkaa vuodessa ja sitten siihen sortimenttiin kuuluu sitten vielä kirjat ja sitten Don Tamin vehkeet ja kaikki tämmöiset näin. Yksityisyrittäjän elämää. Ja niin kuin sanoin, niin mä oon siitä pelivuosista ottanut sen hyödyn, mä oon sen oman brändini luonut ja sitten on tullut se aika, kun mä hyödynnän sen brändin ja sen takia mä ihmettelen aina silloin tällainen, että meillä on legendaarisia urheilijoita, legendaarisia coacheja, jotka sen jälkeen, kun ne sitten joko laittaa klubitakin niskaan tai luistimet hyllylle, niin se jää siihen, että mä en ole sitä koskaan ymmärtänyt, jos sä sitten luot valtakuntaan ihan legendaarisen nimen, on se sitten Vellu tai Tami tai Juha tai Lalli tai, niin tuntuisi tosi niin kuin järjenvastaisilta olla hyödyntämättä sitä jatkossa. Jep, Don Tami toimii yksityisyrittäjänä, toki osana suurempaa joukkuetta, mikä hän on kerännyt ympärilleen. Edessä insertissä pelattiin susijengikavereita vastaan ja kyseltiin heitä hieman tulevasta, käydään kuuntelemaan heidän mietteitä. Mikko Koivisto, kausi päättyi Salon Vilppaan upeasti finaaleihin saakka ja Hopa mitalliin. Kuinka kesä on sujunut päättyneen kauden jälkeen? No, kesä on sujunut ihan hyvin toistaiseksi. Aika lailla lomaillessa ja vähän parannellessa kroppaa kauden jäljiltä. Nyt pikkuhiljaa sitten alettu taas reenaamaan ja valmistautumaan seuraaviin koitoksiin. Teillä on Susiengin kanssa edessä 2 tärkeää MM-karsintapeliä, Tsekkiä ja Islantia vastaan. Millä fiiliksillä lähdette näihin peleihin? No, tosi hyvältä tietenkin, että on noita maajoukkuepelejä aina odottaa innolla ja ne on semmoinen energiapuusti aina, että ei tässä. Innolla otetaan kovia pelejä, kiva päästä taas kotiyleisön eteen pelaa täällä Suomessa, että siinä on Hartwall-arena taas ilmeisesti, jos oikein ymmärrän, niin lähes loppuun myyty, niin varmaan tulee tosi hyvät ja hauskat tapahtumat niin meille pelaajille kuin sitten katsojille. Viimeisiin karsintapeleihin maajoukkuessa jälleen kovia vahvistuksia ulkomaisista liigoista. Mitä lisää tämä tuo joukkueelle? No, tuohan se tosi paljon tietenkin, että sen tyyliset pelaajat kuin Markkasen Lauri ja Sasu, Petsku, niin kyllähän se tuo ihan uusia ulottuvuuksia ja mahdollisuuksia meidän pelaamiseen. Että ei ton kaliberi ei edes hirveän monella muulla joukkueella ole. Että kyllä se on ihan korvamaton apu tulee olemaan ja varmasti vie meidän peliä paljon eteenpäin. Olit mukana jo 2014 Bilbaon MM-kisoissa. Millä tavoin nykyinen joukkue eroaa 4 vuoden takaisesta? No, silloin 4 vuotta sitten itsekin varmaan lukeutui vielä ehkä niihin NS vähän nuorempiin pelaajiin ja siellä oli konkarit erikseen ja nyt sitten itse alkaa olla muutaman muun kanssa sitten taas vähän sitä kokeneempaa ikäluokkaa, että on ollut semmoinen ihan hyvä ja terve semmoinen, ei voi sanoa ihan sukupolven vaihdos, mutta tullut vähän uutta nuorempaa mukaan ja jotka siellä on ollut nuorempia, niin meillä on paljon lisää kokemusta. Itselläni, Sasu, kaikki ketä siellä on mukana ollut. Että aika lailla vähän samantyylinen, että sekoitus nuoria, uusia, nälkäisiä jätkiä ja sitten vähän niin kuin kokeneempaa. Että periaatteessa sillä lailla on sama, että on kuitenkin porukka ollut yhdessä jo jonkun aikaa. Että siinä mielessä sitä jatkuvuutta on ollut ihan sieltäkin asti. Matias Ojala, tulevissa Tokion olympialaisissa 2020 yhtenä lajina pelataan myös 3-3 koripalloa. Mitkä ovat mielestäsi suurimpia eroja 5-5 pelin verrattuna? No, onhan siinä paljon eroja, että periaatteessa sama laji, mutta kun on 2 äijää tai Moremmin joukkoilla 2 äijää vähemmän, eli 4 pelaajaa vähemmän, niin tuo aika paljon lisää tilaa kentälle ja ehkä semmoista enemmän 1-1 vastaan pelaamista, kun et olisi niin paljon joukkuepeliä kuin 5-5 pelaaminen. Et ehkä ne on suurimmat erot. Luuletko, että jos käsittämättömän hyvä katukorispelaaja on, niin voisi pärjätä myös esimerkiksi korisliigassa? No joo, totta kai. Kuitenkin sama laji on kyseessä ja ehkä
vahvuutena olisi sitten enemmän 1-1 pelaaminen ja tällainen näin. Et nopeasti siitä varmaan pääsisi kärryille 5-5 peliä. En näe mitään syytä, että miksei. Vaihdoit tänä kesänä Salon Vilppaasta Joensuun Katajan paitaan. Mikä johti tähän siirtoon? No siellä oli aika monta syytä, mutta ehkä isoimpana oli europelit, että Joensuun Katajassa on mahdollisuus pelaa taas europelejä parin vuoden tauon jälkeen, niin se oli ehkä isoin ja ratkaisevin syy, miksi lähdin vaihtaa. No niin, niin kuin tässä on muutama kerta jo sivuutettu, niin tosiaan Susijengillä on kaksi tärkeää MM-karsintapeliä Tšekkiin ja Islantiin vastaan tiedossa, ja näistä kelpaa ainoastaan voitto, jotta MM-kisapaikka on vielä mahdollista. Tami, oot seurannut myöskin Susijengin otteita, ootko kuinka suuri fani? Joo, mä oon tämmönen, sanotaan, urheilun suurkuluttaja ja koripallo erityisesti, koska mä oon Turun ihan keskusta omia poikia ja meillä oli niin kova innostus aikanaan, että mun isä, joka oli käsistään kätevän peltiseppä, niin rakensi meillä korin sinne meidän Marjankatu 10 alapihalle, jossa oli kunnon asfaltti. Asfaltti, että pallo pomppii ihan normaali tavalla ja isän taitavilla käsillä laitettiin kunnon korilevy ja sitten myöskin kunnon kori. Ja pelattiin yhteen koriin siellä, voi sanoa, joka sunnuntai. Vaikka oltiin kiekkoilijoita, futajia ja näin poispäin, niin joka sunnuntai sitten varsinkin kauden jälkeen niin jengi kerääntyi sinne ja pelattiin sitten, mihin nämäkin viittasi, milloin 3-3, milloin 4-4, milloin 5-5, välillä 2-2, riippuen nyt kuinka moni sitten sunnuntai-aamuna tuli sinne. Et kyllä korissa on ollut mulla niin kuin pala, voisiko sanoa palloiluidentiteetti, ja sitten mun aikana siellä oli Turun Riento pelasi silloin mestaruussarja ja se tennishali oli meiltä siitä ihan semmoinen 300-400 metriä, että mä kävin katsomassa kaikki matsit. Turun Namika pelasi silloin myöskin mestaruussarjaa ja silloin oli legendaarisia pelaajia. Pepe Laanti ja kulmaheitto ja hitaampi Lauri Nurma ja vasemman käden Huukki ja näin poispäin. Että kyllä sitä tuli tosi paljon seurattua ja sitten tietysti jumppumaikkana, niin musta niin kuin koris on loistava liikunta. Koululiikuntamuoto, koska se voi todella sitten pelata yhteen korin 3-3, panna vähän paremmat veljet pelaan tänne niin sanotusti ykköskoriin, ja jos on sitten puukäsiä, niin laitetaan ne pelaamaan sinne toiseen koriin, että kaikki pääsee osalliseksi ja kaikki saa onnistumisen elämyksiä, joka on musta koripallon ehkä yksi suurimpia vahvuuksia. Et kun nyt kuka tahansa sitten mätisäkkikin saa pallon kerran sieltä renkaan läpi, niin ne tuulettaa loppuelämänsä ja sitä kautta niin se antaa noita mahdollisuuksia. Toi, mikä tuossa insertissä tuli, niin nämä 3-3, niin mä oon jo kauan ollut myös jääkiekossa ehdottamassa sitä, että meidän pitäisi pikkuhiljaa siirtyä 4-4 peliin, joka antaa ihan erilaiset mahdollisuudet, koska mistä pelaajat on kiinnostunut, pisteiden teosta, maalin teosta, mistä yleisö on kiinnostunut, pisteiden teosta, maalin teosta ja näin ollen sitten, kun se areena on kuitenkin rajattu, jääkiekossa on 30x60, koriksessa taitaa olla 20x40, niin vähennä pelaajia, niin tilanteita tulee automaattisesti ja musta niin kuin otsikolla kaikki voitto. Joo, eli siis tarkoitatko, että ihan vähennettäisiin siitä täyden ajan pelistä yksi kenttäpelaaja jääkiekossa, että 4-4, 60 minuuttia vai? Joo, nimenomaan. Niin siis ihan sääntönä, jos meillä on nyt sitten se, että se on 5-5 ja sitten tulee Seppo Mäkelä ja antaa penalttia, niin äijä lähtee boksiin, niin miksi me voitaisiin pelata ihan siis perusajatuksena 4-4, kun se jäänpinta on edelleen sama ja sen mä oon pelin ammattilaisena oppinut. Kysymys on koripallo ihan sama tai jääkiekko. Kysymys on ajasta ja tilasta. Kyllä. Ja kun se aika ja tila lisääntyy, niin puolustus käy vaikeammaksi. Tämä jääkiekko on niin kuin suurin ongelma on se, kun jokainen sitten jo kaikki puukentiset valmentajatkin oppii jonkun trapin sinne rakentaa, kun sä lyöt sen sumpun sinne sitten, se on ihan sama, onko se hyökkäys ollut keskialue omassa, niin se sumpun murtaminen on äärimmäisen vaikeaa ja monimutkaista. Mutta kun sä lyötkin sinne enemmän tilaa, vähemmän pelaajia, niin herra jestas, jo rupeaa nämä kaikki yksi yhtä vastaan taidot, on se sitten koristaa jääkiekko. Ne alkaa tulla, niin kuin sanotaan, tärkeämmiksi. Ja niin kuin tuossa loistavasti viitattiin, niin nehän opetellaan niin kuin mekin on opeteltu. Kaikki me on opeteltu omat kikkaamme siellä meidän takapihalla ja omalla ajalla. Että se typerin ajatus tässä, kun mäkin olen valmentanut puolet elämästä, niin mä oon aina sanonut pelaajille, että hei pojat, omalla ajalla
sitten tapahtuu se kehitys. Sitten te tulette sinne seuran harjoitukseen näyttämään, mitä se siellä katukoriksessa tai omalla takapihalla on oppinut. Siellä Vellu Ketolla on näitä heittänyt, Juha Rantasilla on heittänyt, allekirjoittanut, heittänyt. Ei ole tarvittu jäätä levyltä. Mäkin aikanaan, kun mä opettelin ammattipelaajaksi, niin mun kesämökillä mä laitin semmoisen ison levyn pingispöydän puolikkaan ja sitten vähän jauhoja toin TPS:n kesäharjoituksista 100 kiekkoa ja joka päivä sitten sieltä 500 kiekkoa joka päivä, 400 forehand, 100 backhand. Mun isä oli peltisepä, upotti vähän lyijyä niihin kiekkoihin ja jostain kumman syystä, milloin menin Tretjakille, milloin Horesovskille, milloin menin Drydenille ja näin poispäin. Että näitä samoja juttuja nyt pitää treenata ja sen takia tämä 3-3. Näitä tämmöisiä pätkiä laitetaan yksi kori sitten vaikka teidän tänne Laajasaloon, niin näitä voi rakentaa mihin tahansa. Kysymys on vaan se, että valtaosa tästä urheilujengistä on niin puupäitä, innovatiivisuus on lähentelee nollaa, tai sitten tulee joku liiton myös, ei perkele, meidän täytyy pelata 5-5. Kysymys kuuluu, paljon se veli on pelannut, 120 kiloa painoa ja kuolemassa sinne, niin kertoo niitä viisauksia. Sen sijaan kysyy vanhalta pelimiehiltä, että hetkinen, pannaan pelit käyntiin, kehitetään tätä juttua, katukoris, yksi parhaita urheilun innovaatio, mitä on. Mitä helvetti se tarvii olla niin virallista? Se on sitten ihan sama, onko se Munkkiniemi tai meidän Hirvensalo. Yksi kori sinne pystyy, mieluummin kaksi ja peli käynti. Farkut jalkaa ja kunnon konversit, niin kuin näette mullakin, niin siitä se lähtee. Siitä se lähtee. Ja tosiaan Tamillakin ammattilaisuraa taustalla tietää merkityksen, että kun saadaan se paras mahdollinen joukkue. Ja nyt Susijengi tosiaan saa semmosia kavereita, jotka on tottunut upottamaan isoissa ympyröissä vastustajia, kopostaa Salin ja ennen kaikkea Lauri Markkanen tulee vielä viimeisiin MM-karsista peleihin mukaan. Mitä tämä muulle joukkueelle antaa lisää? No se hirvittävä lisäarvo. Siis ylipäänsä se ajattelu lähtee siitä, se fiilis lähtee siitä, että nyt on parhaat mukana. Näin se meillä Leijonissakin oli. Sinä päivänä, kun jokainen tiesi, että kaikki parhaat tulee, Ketolla tulee, allekirjoittuna tulee, Riihiranta tulee ja näin poispäin. Ei siellä pukukopissa tarvinnut enää selittää kellekään mitään. Jokainen vilkuli ympärille, että hetkinen, nyt täytyy panna parasta, että ylipäänsä paita roikkuu täällä kaapissa. Ja nyt sitten vielä, kun nämäkin veljet on, tulee sitten Markkasta tai tulee sitten Salinia tai tulee Koposta tuolta maailman niin kuin kovimmista liigosta tai respekteeratumisesta seurajoukkoista ala Barcelona, niin ensinnäkin siinä on se henkilötaito, mutta sitten se kaikkein tärkein on se viesti sun pelikavereille, että hetkinen, nyt meillä on semmoinen jengi, että me voidaan menestyä. Ja kun me aina puhutaan sitä urheilun psykologiasta, niin se kaikki sössötys voidaan lopettaa sinä päivänä, kun tulee parhaat jätkät puukoppiin, enkä se vähän kämmen pohjiin ja coachi ilmoittaa, että näin pelataan, niin ei muuta kuin vähän keliä ja vasta tuule. Tosiaan Susijengi on ollut jo muutaman vuoden isosti pinnalla ja nostattanut Suomessa myös tätä korisbuumia. Uskotko, että Suomesta voi tulla suurikin korismaa? Nyt Lauri Markkanen vie meitä isosti tuonne NBA:n suuntaan, varmaan tuo uusia harrastajia ja faneja kotimaasta, mutta luuletko, että päästään ihan näiden Euroopan suurmaiden tasolle tässä? Sano ihan suoraan, että en usko. Se on siis yksi hienompia ilmiöitä, on tämä Susijengi ja kaikki tämä näin, mutta mä oon sen verran kokenut pappa tässä suomalaisessa urheilussa. Mä sanon ihan suoraan, että niin kuin ystäväni Risto Nieminen, Olympiakomitean entinen puheenjohtaja, yksi fiksumpia ajattelijoita. Siis meillä on helvetin vähän ajattelijoita tässä urheilussa. Mä väitän olevani yksi niistä. Risto on sanonut ihan naulan kantaan, että Suomi ei ole urheiluhullu. Tämä on menestyshullu maa. Et sitten kun tämä Susijengi rupesi pärjäämään, oli se sitten tournamentti tuolla EM-kisossa tai missä tahansa, niin jostain kumman syystä Hartwall Arenaa pullistelee. No entä sitten mäkin menen vaikka Suomen Turkuun. Meillä on miljoonan dollarin uusi halli, ystäväni Mikko Lehtinen, teknologiakiinteistö, rakensi sen hallin sinne Turun parhaalla paikalla. Ja siellä kun veljet pompottelee, se on sitten ihan sama, että tuleeko Hilpas tai Vilpas, niin siellä on järjestysmiehiä enemmän kuin katsojia. Että tähän mä en ihan yksinkertaisesti usko, ja se on se koris jengin suurin haaste. Että mä oon nähnyt yhden semmoisen kunnon promotiomiehen, ja se on Aleksi Valavuori. Kaikki muut seurajohtajat istuu sormi perseessä ja ihmettelee, kun ei Pohjitullissa ole jengiä, miksi nakimyynti ei vedä. Et mulla on ihan viesti, että veljet, hei, olette muuta tiedä, niin tulkaa kysyä Kummolalta, Ketolalta ja Tammiselta, niin me kerrotaan, kuinka tämä kiekkobuumi tänne valtakuntaan tehtiin. Ei istuttu sormi perseessä ja ihmetelty elämän kovuutta, vaan pantiin niin sanotusti pallon kiertoon. Tässä on viisi osapuolta tässä jutussa.
kannattajat. Sitten on media, jota tekin nyt ansiokkaasti edustatte tänään. Sitten on seura-ihmiset. Siellä on puheenjohtajat, eikö niin? Siellä on päävalmentajat. Siellä on, mun termi on tuotepäälliköt. Ne valmentajat, seurajohtajat, ne muokkaa sen jengiin niin kuin semmoiseen mielenkiintoisen muotoon. Sitten on pelaajat. Ja sitten se viides, joka useimmiten suomalaisessa urheilussa puuttuu täydellisesti, niin kuin todennäköisesti puuttuu koriksessakin. Johto. Puheenjohtaja. Hallituksen puheenjohtaja, seurojen puheenjohtaja. Niin tämä on useimmissa. Meilläkin kiekossa oli ihan sama tilanne, kunnes alkoi tulla Kummulaa, alkoi tulla Stubbia, alkoi tulla Muberia, on tullut Harkimoa, ETC. Että myöskin sinne viidenteen kategoriaan tulee semmoiset veljet, että ne tietää, mitä tapahtuu. Ja jostain kumman syystä tästä meidän jääkiekosta, kun mäkin hypäsin pelaamaan mestaruussarjaa 1966, siitä taitaa olla nyt semmoinen 52 vuotta, niin tuli kansallispeli. Ja rakennettiin halleja, mäkin aloitin, niin meillä oli yksi halli, se oli Tampereella. 1965 tuli Tampere. Mutta ei me jääty parkumaan, että meillä ei ole halleja, vaan sitten kun me pantiin homma käyntiin, niin nyt me taitaa olla 200 katettua rataa täällä valtakunnassa. Ja sen takia mä olin tuossa teidänkin ansiokkaan puheenjohtajat Sittingin kanssa pelattiin yksi rundi golfia ihan sattumalta tuolla Kultarannassa, niin mä sanoin Antille ihan suoraan, että milloin te veljet herätte? Istutteko täällä pyörittämässä peukaloita? Jumppamaikana mä tiedän, että kaikkien helpoin laji lanseraata siis suomalaiseen palloiluun on koripallo, kun joka koulussa, joka jumppamaikalla on sali. Siellä on kaksi korirengasta. Kysymys kuuluu, veljet istuu sormi perseessä ja ihmettelee, ja useimmiten ne hallit on täynnä. Ne on aamulla tyhjiä, ne on illalla tyhjiä. Ja sitten jos vielä sitten tulee tuommoinen perusjumppamaikka, niin sekin heittää jotain kippiä kiintopöydästä sen sijaan, että panisi pelit käyntiin. Piste. Palaan vielä näihin. Mainitsit johtajien nimiä, se oli Muberia, Jallista, Kummolaa. Heitä yhdistää myös se, että he on kaikki saaneet ottaa hieman lokaa niskaa. Kuinka kiitollinen tämmöinen johtajan ja niin kuin johtavan roolin ottaminen on? Mulla oli ihan periaatteessa, mä oon opettanut kaikille pelaajillekin se vanha sanonta, if you can't stand the heat, get out of the fucking kitchen. Että eleisuudesta on niin kuin sanotaan siihen häkin lämpöön, kyllä tässä on itse kullekin on milloin tahansa, missä tahansa vieraskentällä vihennetty tähtipelaajana ja coachina. Sen pitää inspiroida sua, silloin sä oot kiinnostava, kun mekin menen, TPS menee Poriin pelaamaan loppuun, otetaan Ketola ja kumppaneita vastaan, niin 8800 uutta sun päästä tehdään luukeittoon. Kysymys kuuluu, so fucking what? Ja sit kun sä heität 01, 02, niin ne veljet hiljenee ja jostain kumman syystä näytät, että hei, siinä sulla on se pieni vastaus, give me this. Eli meillä on tämmöinen kummallinen käsitys, että jos sä olet artisti, niin Herran Jumala sentään sun tärkein tehtävä on täyttää stadion. Se on sitten ihan sama, oliko se Jari Sillanpää tai Vellu Ketola tai. Kun me kuvitellaan, että tämä urheilu on jotain semmoista, että mun tehtävä ei olisi niin kuin viihdyttää. Totta helvetissä, jos siellä on semmoinen veli, kun pistää hoikon paidas illasta toiseen 3 kertaa pallon pussin, niin sitä tullaan katsomaan vaikka Rovaniemeltä. Kysymys vaan kuuluu, että missä sun veljet on. Kyllä. Ja tästä tulee upea urheilukesä. Fudiksen MM-kisat alkaa itse asiassa jo tällä viikolla. Sieltä odotettavissa tiukkoja trillereitä. Kiitos Juhani miljoonasti, että pääsit tänään tänne meidän kanssa. Kiitos. Ei, että tämä on ollut kunnia päästä tähän ykköskenttään. Ja kansaa kiinnostaa vielä 3 Tamin prinsiippiä onnistuneeseen kesään. Ensimmäinen iso prinsiippi on se, että muista vaimo on sun tärkein pelikaveri. Pidä huolta. Toinen iso prinsiippi on se, että sauna kuuluu mun kesä. Ja sen takia tänäkin iltana tuolla meidän saaressa niin sauna lämpeää. Se pitää olla puhdas. Se pitää olla puulämmitteinen. Se pitää olla semmoinen ilmankierto, että tulee vähän kovempia veliä, Ketola ja kumppaneita, niin ne ei pyöry sinne ylälauteelle. Ja sitten tietysti niin kuin intohimusana kalamiehenä, niin kalastaa nytkin. Mulla on verkot vedessä ja mä voin täällä pullistelematta sanoa, kun mä menen illalla kokemaan, niin siellä on vähintään 30 isoa ahventa. Hienoa. Juhani lähtee Turkua kohti lämmittämään saunaa ja kokemaan verkot sieltä. Älkää ihan vielä päästäkö. Annetaan Tamille tämän opiston sieniveitsi. No näinhän me tehdään. Eli nyt tuli 4. prinsiippi. Tähän kesään lähdetään sienestämään myöskin. Ja se tärkein, eli vaimo mukaan sitten ilmeisesti. Ja
Tämä on loistavaa. Tämä tuli täältä Juha-Matti Holopatilta, kun mä tuolta Ylen ajolta hyvin tunnen. Meillä oli siellä Ylellä aina, kun oltiin siellä duunissa, Juha-Matti radion puolella, minä TVn puolella. Meillä oli sellainen perinne, että me pelattiin jalkapalloa joka aamu. Ja teidän rehtori, mä muistan erittäin hyvänä pelaajana, joka sai aika monta syöttöpistettä. Kun mä kerron hänelle, että anna pallon mulle, niin saat syöttöpiste. Näihin sanoi jo hyvä lopettaa. Kiitos katsojat seurasta. Kaupunki TV hiljenee nyt hetkeksi ja me toivotaan hyvää kesää Kristianin kanssa myöskin. Kiitos ja hyvää kesää. Kiitos.